No niin, tästä se alkaa sitten. Eli 42 puhelua on tullut tähän ja joo, mitäs muuta mulla oli? Tässä tulee, että kokeile WhatsAppia. Ei, tähän voi kokeilla WhatsAppia tähän puhelimeen. Ja kun se WhatsApp tarvii olla ja tarvitsee sen nettiyhteyden, niin ei tähän saa nettiyhteyttä. Mulla ei ole semmoista pakettia tähän. Ei tohon R-liittymään saa mitään pakettia, kun se itse ostetaan sitä puheaikaa. Ei tässä ole mitään nettipakettia tämmöisessä puhelimessa. Ei ole nettipakettia. Ymmärtäkää nyt perkele. Mä en WhatsAppia ota tällaiseen, kun ei ole varaa ottaa tällaiseen. Se maksaa. Ja nyt tämän päivän jälkeen, kun se kesäloma alkaa, niin tää voi sitten 2 kuukautta olla ihan tulessa tää puhelin. Ajatelkaa, 2 kuukautta tulessa puhelin. Miten sitä siihen sanotte, jos fanipuhelin on 2 kuukautta aivan tulessa? Aivan tulessa. Mitä sitä siihen sanotte, jos faninumero on 2 kuukautta aivan tulessa? Ketkäs siihen soittelee sitten sillä, että se on aivan tulessa? Päätelkää te itse. Joo, mä keittelin justiin tässä jo kahvitkin nopeasti, kun mä olin laittanut jo sillä lailla valmiiksi noin kahvit, että mun ei tarvinnut mitään muuta tehdä kuin pistää vettä sinne koneistoon ja pistää kahvikeitin päälle, niin tästä se lähtee. Tämän päivän jälkeen sitten alkaa kesä 2016. Tällaista. Jos tää olisi sitten semmonen ensimmäinen kesä, kun meikäläinen ei syö makkaraa kesällä, ei grillaa makkaraa, mulla ei ole sähkögrilliä. Mutta jos mulla olisi sellainen, niin sillä kyllä grillattaisiin kasviksia ja muuta, mutta en usko, että grillattaisiin makkaraa. En ole syönyt makkaraakaan, herran hetkiin syönyt makkaraa, enkä tuu syömään, kun se makkara lihottaa. Ja sitten kun siihen vielä lisätään olutta, niin kun se kuuluu suomalaiseen kesään. Perunasalaatti, makkara, sinappi ja olut. Mutta kun meikäläinen ei kumpaakaan käytä, niin ei tuu grillattua. No perunasalaatti menee kyllä, mutta se on poikkeus. Onpas kuumaa. Mutta tämmöistä kahvivoimalla mennään sitten vaikka koko kesä sitten. Ja vissy ja kahvivoimalla. Ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille ja tämmöistä. Ei mun sen kummempaa tähän aamuun katselen. Kuvia, mitä olen järkkärillä ottanut tuossa. Katselen niitä tästä nytten ja aloittelen tätä päivää. Ja tällaista näin se lähtee meikäläisen aamu pyörähtää. Käyntiin sitten ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Päätelkää te, että miksi faninumero on 2 kuukautta ainakin tulessa näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. No niin, se olisi hyvä kohta yötä ja meikäläinenkin lähtee ihan kohta nukkuun. Meikäläinen tässä katsoo huomisen vaatetuksia ja sitten mä ajattelin, että kehtaako tällaista paitaa, kun tää on tullut lahjoituksena. Nyt kun on saanut painoa pois, niin kehtaako tällaista paitaa laittaa päälle? Kehtaako tällaista paitaa edes käyttää? Kattokaa. Kehtaako tällaista paitaa pistää päälle? Jos tämmöisellä paidalla lähtisikin huomenna liikenteeseen, niin olisiko tää paha paita? Laittaa tämmönen paita päälle, niin joku voisi ihmetellä, että mikä sulla siinä näkyy? Morjes. Kehtaanko mä itteni pistää tässä paidassa? Vai mitä sanotte? Kattokaa nyt, kun se siinä on. Meikäläinen siinä paidassa on. Peilin kautta. No mä voin näyttää tämän paidan, kun mä otan paidan pois, niin oottakaa hetki te siinä. Laitetaan se näkyviin vaikka tähän jotenkuten, niin oottakaa se siinä. Noni. Te katsotte sinne, niin kehtaako tämmöisen paidan kanssa
lähtee liikenteeseen, missä meikäläinen on tässä kuvassa. GoPro tuolla. Voisi tulla vähän katsomista, että mikä paita sulla on päällä. Mikä paita sulla on päällä, niin voisi tulla pieniä katseita huomenna. No, ei kai se nyt niin nuukaa, että jos mä tämmöisen paidan pistäisin päälle huomenna. Kun tää on käyttöpaidaksi tarkoitettu. Vai pitäisikö tää säästää? Oikein iso kiitos tällaisesta paidasta. Mikä paita. Tämmönen. Mutta katsotaan, nyt mä etin jotain muuta sitten päälle laitettavaa, mutta sen näkee sitten, mitä paitaa pitää päällä sitten. Ei muuta kuin näihin mukaviin tunnelmiin. Mitä tällä on sanottavaa tällä kaverilla? Mitähän se miettii? Viikset ovat jäätyneet, kun on niin tunnelmaa. Viikset ovat jäätyneet. Ja ratsu piiskala selkään hakkaan. Näihin kuvia tunnelmiin. Täältä tähän. Hyvää yötä.